Terve. Tässä on jonkin verran tullut kyselyitä, että miten tuommoisen 3-2 Rhodesin saisi viritettyä jollain lailla sillain niin kuin ei line through käyttöön, eli tehtäisiin sille irrallinen rigi ja semmoinen rigi tosiaan, mikä tulisi tuommoinen ihan perinteinen ruuvi tuonne nokkaa. Ja sitten pystyttäisiin käyttämään siinä tosiaan ihan normaalia rigiä ilman sitä line through -systeemiä. Ja täten, jos kaikista niistä tekee samanlaiset, eli niissä on lenkki siellä nokassa, ja niin sama rigi käy sitten kaikki. Eli tämä on nyt tämmöinen DIY-juttu tämäkin. Eli siihen tarvitaan epoksia, sitten millisestä rautalangasta tehty tuommoinen pitkä silmukkaruuvi, voi käyttää myös järkeistä tuttuja silmuruuveja, mutta mulla nyt ei semmoista ollut, niin mä tein tommosen sitten itse. Katsotaan jälleen kerran, että minkä näköinen rigi saatais rakennella. Jep. Eli mulla on tässä nyt 5 millin ja 3 millin terät. Ja aloitetaan sillä, että ihan aikana pitää aloittaa sillä, että jokaisella pitää olla tällainen silmuruuvi tai joku tämmönen vastaava. Tää on nyt tämmönen 6 senttiä pitkä. Eli akkukoneeseen 3 millin terä. Ja porataan sillä tämä putki niin kuin puhki, että saadaan tää tänne runkoon, tää suoraan tää liimattua sitten toi silmuruuvi. Eli kun tämähän on sellainen käyrä tää putki, niin porataan suoraan siitä putken seinämästä läpi reikä tonne muovin sekaan. Se on kovempaa matskua, mikä siellä on. Kannattaa ottaa niin pitkälle, kuin poranterästä sen saa. Eli mielellään koko kierrehommelin mitta. Näin. Sitten kun me pikkusen vielä sorrataan sitä, niin saadaan sieltä ne mahdolliset roskat pois. Ja nyt meillä on täällä paikka. Vielä täytyy vähän sorrata. Siellä on sitä purua. Noin. Se saadaan siihen. Ja ehkä me se liimataan vielä tolla lailla, niin me saadaan sitten nätisti se rigi liimattua sinne. Eli tää on nyt siellä kovassa rungossa sisällä. Sitten mulla on semmonen systeemi, että mä haluan tän etukoukun tänne aika eteen, niin kun mä oon uistelutouhuinkin se line through rigannu, niin nyt porataankin isommalla poranterällä reikä täältä toisesta päästä tätä muoviputkea tonne runkoon. Ja ei ihan niin pitkää tarvitse porata sitä reikää. Niin saadaan tää upotettua liiman kanssa sinne. Saadaan siihen sitten se koukku näppärästi. Eli ei muuta kuin varovasti poraten. Muiputkesta lähtee tuosta ensiksi toi pää mukaan kävelee. Näin. Nyt meillä on hyvä paikka tälle siellä. Saa ehkä vähän sorrata, toi oli 5 millin terä. Niin ehkä 6 millin terä. Vieläkin saa pikkusen sorrata lisää. Mutta siihen tulee hyvä siisti reikä. Näin. Jokohan se nyt menisi sinne paikalle. Ja sitten kun tehdään vielä tähän sen pieni peliliike. Eli otetaan tuosta
sivuleikkurilla naksun verran pois, niin se menee kyllä epoksin kanssa sinne hyvin. Ja nyt meillä on taas hyvä paikka sille. Ja sitten tuonne taakse tuttuun paikkaahan me liimataan sitten pikaliimalla takakoukulle paikka. Näin. Ja nyt suoritetaan pikku liimailut ja eli tulee nopeutettua videopätkä. No niin, nyt on epoksilla sotkemiset saatu sotkettua ja liimat on kuivanut. Eli kannattaa antaa liiman kuivua kunnolla. Eli nyt meillä on siellä nokassa lenkki tukevasti. Sitten meillä on etukoukulle paikka tossa ja takakoukulle paikka tolla. Ja nythän kyseessä on viehe, mikä on ollut jo käytössä. Eli tämähän on ottanut jo hittiä jonkin verran, niin sen takia, että tämä on vähän tämmöisen ratasen näköinen. Eli tehdään sille rigi. Ja tää on siis semmonen, minkä voi irrottaa tästä. Eli aloitetaan leikarilla. Eli leikari tonne keulille. Otetaan siihen taas samaa 0,70 karbon 7-ysiä. Korjaan 4-ysiä. Ja laitetaan tosta siihen holkki ja pujotetaan vaijeri holkista 3 kertaa. Kiristetään ja kiristetään sopivaksi. Sitten puristetaan jämäkästi, mutta järjen kanssa. Näin. Ja nytten me tarvitaan sopivan mittainen pätkä tuohon. Eli jaha, sivuleikkurit oli jossakin. Löytetään vaikka tuommoinen reipas 10 senttiä tässä tapauksessa. Ja jälleen kerran näitä hitsattuja renkaita. Otetaan tuosta holkki. Rengas. Ja pistetään se tosta. Ja nyt meidän kannattaa tässä kohdassa mitoittaa se, että se holkki on sopivalla kohdalla tossa. Tai tässä kohdassa meidän kannattaa tehdä taas se pieni tuuninki. Eli levittää haarukkaa tolta. Eli tää nipsahtaa sinne hyvin. Eli nyt huomataan, että täytyy vähän lyhentää. Tossa alkaa olla aika lailla sopivan mittainen. Ja se nimihirviöhän oli taas tämä. Last meter. Screwing weight spike. Yes. Eli nyt otan se taas tuolta pois. Meillä on tässä, minkä mittainen se on. Ja sitten laitetaan tosta 3. kerran se sitä holokista. Näin. Tässähän voi käyttää vaikka sopivan mittaista leikarisysteemiä, jos jostain semmoisen sattuu löytämään siihen. Mulla ei semmoista tähän hätää ollut. Näin. Eli tässä meillä on nyt tämä eka pala. Jatketaan tästä lenkistä sinne taakse. Takakoukulle riki. Ja sitäkin pitää vähän tuunata, se takakoukkua. Takakoukun paikkaa auki tolta, että se renkula näpsähtää sinne paljon paremmin. Jep. Oho! Ei ollut meidän pikaliima kunnolla pitänyt siellä
reiässä. Siellähän saattoi olla siis vettä. No, ei mitään. Laitetaan nyt vähän reilummalla kädellä sitä pikaliimaa siihen. Jaha, vettä siellä taitaa olla vähän seassa. No ei se mitään. No. Jatketaan siitä. Eli ruvetaan mitottaa sitä taaempaa lenksua. Eli laitetaan lenkki tonne. Ja tehdään sille taas 3 kertaa olkista lävittä. Kiristyy sinne ja kiristyy siihen. Noin. Vähän tarttuu tuonne holkkipihtiin. Sitten kannattaa ottaa tuommoinen reipas 20 sentin pätkä siihen. On taas mukavampi käsitellä sitä. Eli nyt me tarvitaan siis sopivan mittainen pätkä noitten kahden lenkin välille. Otetaan taas täältä holkki. Sitten pujotetaan se tosta. Sitten pujotetaan tosta. Okei. Meneepä se nyt karku. Nyt tehdään tästä tämmönen sopivan mittainen. Siis mä halusin pitää täältä keulassa olevasta kiinni, että mä saan sen pysymään tossa niin kuin tommosessa sopivassa asennossa. Tästä vähän kiristetään. Sitten kiristetään toi tonne. No, nyt se on vähän liian pitkä. Otetaan täältä. Hännästä nykästään tosta pätkä pois. Vieläkin. Tää ei kyllä onnistu yhdellä kädellä. Tää homma. Näin. Nytkö meillä siellä olisi sopivan mittainen rikki? Pikkusen kun tuohon vielä venytetään lisää. Näin. No nyt se näyttää sopivalta. Yes. Eli otetaan se tosta irti ja otetaan se tolta irti. Nyt me tiedetään se mitta, niin me laitetaan se tosta holkista 3. kerran, kun se vaan tulee tuolta lävitte. Noin. Pikkusen vielä tosta kiristetään. Näin. Ja leikataan tosta ylimääräinen pois. Eli nyt meillä on siinä takakoukulle lenkki, keskikoukulle lenkki ja leikari tuolla päässä. Sitten tutusti ja turvallisesti isot koukut. Eli tässä tapauksessa 6-7/0. Suht lyhytvartiset koukut. Totta kai voi käyttää vaikka Mustadi TR7KC ja 4/0 koossa. Varmaan passaa sekin kohtuu hyvin siihen. Eli laitetaan tosta tämmönen takakoukuksi. No. Meinaa olla vähän sormet liukkaana, kun se epoksin kanssa touhus tuossa äsken. Takakoukku paikallaan. Tuolta uistirengas tohon noin.
Jes. Ja se on vähän isommat uistirengaspihit tähän hommaan. Näin. Ja laitetaan se tuohon keskilenkkiin. No niin, nythän meillä on tässä siis valmiina rigi, mikä voi olla, että johonkin jigi kun rigirasiaan. Ja sitten tää on näppärästi ei revi viehettä, kun kala revistelee se irti tosta. Noin. Ja sitten toi tonne. Me voidaan laittaa tosta vaikka tommonen pikalukko siihen. Eli ensiksi rigi pyöräytetään sinne paikalleen ja sitten pyöräytetään tosta. Näin. Nyt meillä on siinä perinteisellä sädirikaustyylillä rikattu entinen Line True Roach 32 senttiä. Painoitella 420 grammaa, sen takia toi ruuvi mahdollisimman pitkä ja mahdollisimman paljon liimaa, että se varmasti kestää tuolla. Ja nyt sitten kun se kala tärppää kiinni, niin meillähän on tässä hyvinkin mukavasti irrallinen riiki. Noin, naks paikalleen ja naks paikalleen. Mene. Sen kun säätää sen sopivaksi, niin nyt se ei ole sillain sopiva. Noin, sinnehän se naksaat. Ja tästähän se lähtee se viehe samalla lailla kuin sädi pois, että toisessa järjestyksessä. Eli ensiksi viehe ja sitten riigi. Ja näitähän voi tehdä valmiiksi. Ei muuta kuin rigaamaan jälleen.